Tyttöjen SMP on palvelin, jossa tappamalla pelaajia saat itsellesi tasoja. Tasojen ollessa positiivisella avaat hyödyllisiä ominaisuuksia, dashin, abilityn ja lopulta ultimateen. Tasojen ollessa negatiivisella saat huonoja efektejä, jotka vaikeuttavat pelaamista. On olemassa 4 erilaista myyttiä: Tank, Healer, Stalker ja Berserk. Jokaiselta myytiltä löytyy samanlainen dash, mutta ability ja ultimate ovat täysin erilaisia. Tässä videossa mun tavoitteena on avata itselleni ulti ja pärjätä mahdollisimman hyvin tiimini kanssa. Mä saan myytäkseni healerin. Healer parantaa abilityllä valitsemansa 3 pelaajaa noin 8 sydämen verran. Sen sijaan ulti on paljon huonompi, sillä se tekee alle 3 sydämen verran vahinkoa ja heittää lähellä olevat pelaajat vähän ylöspäin. Arvaahan 3 smaragdia. Ei mulla oo. Mä pöllin yhä! Nee! Oi. Miksi hakat tolleen? Onks tyhmää? Kaltaikas oli tieto mitä tehdä. Moi. Veisit. Moi. Victorkin. Monta derbiä sulla? Mullakin on 23 itse asiassa. Kenellä luo saa? Ohi. Ai oo Edyroi. Vau. Ai mulla on halpaa niistä. Onks porna? Onks teillä striimi päällä? Ei. No hyvä ettei oo, muuten se vähän tyhmää. Ohi! En Menikö? oo lähelläkään kuolemaa. Miks täällä on vettä alla? Täällä on dripstone! Eikä oo lähelläkään kuolemaa. Ei 4,5. Harmi! Oi! Et tappa! Et tappa! Mä... Mä nyt teen sille, että mä en tipu suoraan tohon reikään. Mä ravaan. Lohi, heitä mulle 1 käppi. Trappin testailun jälkeen Lohi päätti alkaa buildaamaan uutta trappia lähemmäs spawnia. Kuitenkin itse Mika löysi Lohen ja alkoi jumppaamaan häntä Greindalin kanssa.
arvo, oliks toi trappi vikyllä? I'm sorry bro. Voitte me kerrota sitten tätä eteenpäin. Voitte käyttää sen myöhemmin. Mut me voidaan jättää. Mulla ei oo sitä bind-up-tikkuna, bro. Mulla ei oo sitä modia. Sekä Cradle että itse Mika pääsi karkuun, ja Tuhtiko oli Cradlein maselle ennen kuin mä ehdin edes paikalle, joten jäimme fightista tason verran häviämään. Samalla saimme tietää, että meidän base oli löydetty, joten päätimme rakentaa uuden basen ja samalla myös kuutafarmiin. Tekeekö oikeesti? Tekee. Kohta se pyytää tossa joku koekkan. Hatsi sulla taas 5 kertaa chatissa. Joo, tää on tää uusi trappi vaan, alkaa kattoko. Pitäis sulla minecartteja tällä kertaa, sitä tappaa sit oikeesti. Mikä täs nyt on? Pois. Onks se trappi muidaamassa? On siellä on se. Pois. Voitte tehdä es... Tekee sen vanhan. No varmaan kun mä en oo siellä yksin, niin ollaan Unenchanted Diamond Pikaksella hakkaamassa. No toi kyllä tapahtuu mahdollisesti, mut ei se nyt enää oo mitään. Raiding on ihan vaan normisti tätä Hikon piti nerfaa. Herätys! Ilmoitkaa Viky! Ei oo kavereissa. Sitä mäkin. Hue! Ei ooko mitään Kysyt grindantavaa. Valmiina, ne ihan varmasti jää siihen. Mene! Mene sille yli! Kyllä ne jää siihen. Mulla on kyllä ore invi täällä. Jos mä kuolen nyt, niin jengi saa niin paljon kamaa tosta. Ei niin Ei vaan mulla vittu koko paska just katoa. Samassa tiimissä on 2 massaa. Okei, no ei tässä mene kauan, no hetki. Siis silleen, että mitkä on Ei, mä teen sitä 4 kertaa samalla. putkea lohta ja se... Näkyy varoista myös. Toi Mevanderin Sitten laittaa viestiä, että en tiedä, että Mevanderin ei siellä. Ei. Laita sinne, että hei kuolet zombille, käytkö nyt hakeen kauppaa? Mitä kävi, kun kuolet zombille? Hei, kamat on vielä siellä, käy takaisin. Noni Okru, nyt tais valmis. No niin, laitapa tulemaan. Ota mulle. Okrus, pump. Aivan.
Mobilissa. Mulla joskus siinä UP3 ja mentiin. Chernobyl on ilmekyssä. On niin ärsyttävää tää Magman mainaaminen. Mobil. Se lähtee. Tos tulee Oi, mulla on melkein tupla magmaa. Mulla on tää roofilla nyt V-pointten joku base ja joku toinen base. Okei. Mikä portaali toi? Ei hitto tiin. Joo, tiin. Ja joku on pelannut EC. No hanki sinne vaan F. Eiku ET. Katsi jonne. Mitä? Onneksi Hatsi ei huomannut mitään muuta. Onneksi kun jätit tänne joku aukoon. Ei oo vielä konnektattu. Eikö se oo melkein täydellinen? On se melkein täydellinen. Se on varmasti niinku kesken. Ehkä. Lohi, mitä vittua, lohi boksaa mua tässä, jes. Aivan, mä tiesin, että tässä käy näin. Mä tiesin, että tässä käy näin. Mitä? Ei nyt ikkuna niin paha. Mistä sä olet tuolla ollut? 332. Mä saan se kai. Noin. Sitten lohi päätti joskus 1 yöllä, jolloin muu tiimi oli siis jo nukkumassa, että me mennään jumppaan Aksumeen. Aksumilla on siis mase, ja se kuuluu kaiken lisäksi isoon tiimiin, niin mä en ole ihan varma, että oliko tämä sittenkään hyvä idea. Jos pakottiin varmaan masa. Onko mokkia se? Varmaan. Tuunko sä auttaa? Se voi auttaa. Kuitatkaa mä. Katsi vartti se Richardin kuitan, tai kans kannattaa masa. Varo nyt tulee. Ai, nyt tulee lisää. Onko nyt sillä boksissa? Mokkeli on vähän bot. Mä päästä sitä auttamaan mokkeli. No, mokkeli hyvä. Se on hatsi. Mikä tulossa? Mikä tulossa?
ihan kunes. Sun kuses mun ei päästä käyttää masea. Masepoika. Näytääks joku häppikäs Hienosti siitä? Lähde, tekää dippaa häpikästi. Hatsi, varo takapata hatsi. Varo, Hartsi. Tuli. Miten mä tällä Mä voin tulla vittu. Mä tuun. Karka. Voitteko mennä vittu ympäri sitä paikkaa? Pääsikö tulee? Mikä oli se korkeus, mistä pääsee PR:ään? Joku kertoo. 107. Halo? Ohi. Oot sä henkisarva? Ohi kävis. Mä luin käydä. Mä oon jossain 12. Mä etin tämän. Missä se on? Missä se on? Max mun vasella. On vasella. No vittu, haluatko kertoa koirin, mä tuun tappaamaan sen. 4000 miinus 2500. Dash. Siinä on dashi. Lähti ylös. 4000. Mä laitan. Pitää kääntyä heti kun se... Mitä tietysti se escape? Mun ei... Miss. Hän kataa loppu. Onko Ruoks matkalla? On sellainen reikä vaan maassa. Mitä? Mä pääsin kohtaan. Näkikö ne sen? Ehkä näki edes tukkia, se tukki sen. Onko se auki? Siinä on vimi päällä. Ei vittu, joku Ne ei varmaan tiedä, että lohi teki sen niille. Se on auki, jos sä pääset. Se pitää... Onko se mä jättä sulle blokin tähän eteen? Jätä mä sulle blokin tähän eteen. Jätä. Ne piiloo itä! Siinä on mokkel siinä. Sä blokkasit. Me vaalas vissi. Sitä on tullut blokattua. Katso Discordeissa on. Se ei voi jäädä, se on rempo. Evas jätti karkaamaan. Pystyy. Mitä sä pystyt? Se on 4100 ja mikä 1700. Mä oon ihan jossain. Kenen base käis on tässä? Eiks pääsen Aksua niitten peissillä vielä? Käytä kaikki sun resurssit. Harva, ja sä yrität vaan. Käytä resurssit. Kaiken mitä mun ihmis. Kuul vaan nappaa sut häpikäästi. Tuuks sä nappaa sut häpikäästi? Me hävittiin, koska vihuja oli enemmän kuin meitä. Kuitenkin lohi pääsi karkamaan mun escapeista, joten menetimme onneksi vain yhden tason. Sitten heti seuraavana päivänä Sarttola ja lohi menivät rehmoa vihujen baselle. Vihuja oli jälleen paljon enemmän, joten oli menossa auttamaan, kunnes törmäsin Elberitsin Netherroofilta. Hän on vissiin tulos sinne. Jaa. Sarttaa mä kaivaa sun vaikka korviin. Pääseekö mä siitä portaalista läpi ilman, että mä kuolen? Niin. Ei vittu. Mä näytän Jee. Netherroofil jonkun. Seuraa mua. Se on Elmeriisi, se on yksi.
Eikä ne Pääsy pois. Silloin vettumassa. Hei nyt Liis harava. Pääsi Nyt tekee se escape-pouta. Lähti takas. Onpa kiva toi masekin jää. Masekin on ihan hauska. Hei nyt. Ei se auttaa mistä. On hauska peli. Mä pääsin Nether-portaalista, mä olin se vajeeras. Mä lähden karkuus 50 ihan väkisin tulee. Liis, yritä tehdä nyt se oikeesti se escape-pouta. Hävisimme jälleen unfair fightin ja tiimimme tasotilanne ei näytä enää hyvältä, sillä sekä Sarttola että Lohi kuolivat. Sitten Sarttola sai idean, että hän lainasi sekä mulle että Lohelle 3 tasoa, jotta pärjäisimme paremmin fighteissa. Myöskään uudella baseella ei tullut enää turvallista olla, joten mä ja Lohi päätettiin rakentaa 2 uusi base. Tin, tin, joo, tin, joo, tin. Voidaan mennä Aivan! Joo, sori. Mennään tästä ylhäältä. Näet Hatsi mun Jos toi idea. vitun kästi oikeesti. Ei viitu. Seuraava portaali onko nää joku läpi. Harava, en tarvitse kun lennät vaan. Miten Sentään niin? tuut jotain Sarttola. Mulla on Doomsday, mä voin lentää. Oikeesti ei oo Ei, mitä sä näet sun livestreamia? Näin kun verkkasit okrunnaa. Mä katon toiseen suuntaan. Voi vitun Niskasta oli kattiasta. Vähän. Se oli melkein kaikki. Sitten Sarttola ja Tuhti halus speedrejä jojottimen, koska jojo ei siis tehnyt yhtään mitään järkevää. No, ne sai jojon tapettua, mutta heti sen jälkeen Cradle, Swords ja Mika jumppas Satsu ja Tuhdin. Menkää vittu äkkiä! No me ollaan täällä. Mä oon täällä. Oli harva, kiitos. Oota, mennään. Ottakaa se Sarttola, sillä on lomiturra. Kattokaa Mulla on salaa Mulla ei oo 8 sit sua. kiinni. Ai vittu, toi tekee damagea. Meikä Toi näet. Hyvä movea säteilyllä. Niilläkö on hiili vissiin. Mulla on loppu ihan yksi pullo. Mulla on 4. Ei vittu. Lohi mee! Lohi tulee! Ajan! Bro, tää vittu on Se Lohi, sä et edes näe niitä vielä. No en nää. Mä oon ruuhtu. Ai mä kuolen, Oisit sanonut aikaisemmin! Oh my days, sä trolli. Mä en pysty tehdä mitään, kun se on 3v1. Sä voisit sanoa aikaisemmin, kun sä oot lobi, niin me voidaan käyttää... Mä lovi. Thanks. En mä voi tehdä. Me pitää läkkää. Miten se oli 3v1 mukaan? Ne Ai se hakkaa alkaa koko ajan. 2. No mut monta niitä on siellä? 3 yhteensä. 3. Miten te se auta? Me autettiin sitä koko ajan, me hakattiin siinä perässä. Voitteko nyt Lohi auta niitä karkuun? Sarttolan 2 jää. Mä Se näen on kun kertoa, Sarttola, että mä se en on näe lovi. teitä. Ja mua on 2 veikö nyt. Missä ne Sarttola? Älä lähde iskopeen. Mua sit 3v1 tyttiin. Niin missä? No vittu pistä vauhtia, dashaa ylös vaan ja läkkää. Mä menen basen sisällä, oota. Mulla 2v1 täällä maan alla, mistä tiimi? Arva, näetkö mun nimen? 3v1! Mä läkkäsin. Tude, tuu auttaa, 3v1! Tuutikoita rikkoa tunnet. Pincharge ja dashaa ylös ja vittu kiipeet. Hatsi, jos Sit sulta me ne takas alas. baseen, takas baseen ja vedä eskape. Mikä eskape meillä löytyy? No, se toinen on auki, mistä mä menin äsken ja siellä ei oo mitään blokkia, sä voit mennä siihen.
Siis tää on hirveetä. Mulla on haaste, niin mä pääsen ihan Mä en tuu pääsemässä baseen asti. Joku tulee auttaa. Tutti on off. Vedä pincha ja dash. Mä pääsen vaan full base 3 kaverin kimppuus. Full boxa. Okei, GG. Ohinko, paljon sulla blokkeja? 3v1 full boxes, mikä? Oh my days, mulla oli kypärä rikki, mä kuolin. Kiitti tiimi. Hyvä Tutti, olit hyvä tiimi näin. Joo, Tutti päätti jättää mut yksin keiviin ja Lohi tuli sitten viisekkailia myöhään, jonka takia mä siis kuolin. Tiimin tasotilanne näyttää nyt vielä pahemmalta, mutta sentään Lohi pääsi karkaamaan ja Sarttula sai 1 tason jojottimesta ennen fightia. Kaiken lisäksi uusi Baseka ei ollut vielä valmis, niin päätin rakentaa ensin sen ja vasta sitten Gearta. Mäkin on menettänyt niin paljon duraa, kun ollaan tapella Siellä enemmän. on zombi, oot sä kemali? Vitun zombi. Pelaa. 3-pointer shotti Ervaa. Mika älä teessä. Poju sepa. Poju mitä vise oot sä ehkä. Ja vasta me voitais vaan esittää. Vittu, mä olin motannut sitä sun naamaa niinku joku 5 kertaa, et se on ihan paska tiimmeitti. Metsä vaan. Haro, se silti Oli kiva. ärsä vaan tapetta. Mikä mun A1S? Enkä oli mukava pelaaja, jos joku. Se ampuu jonnekin ja sit vedetään alas ja toivotaan parasta. Turha järkeä oikeesti. Kato vaan! Me ollaan täällä kauhea joukko pelaajia. Sulla on se ihan pakoreita. Mut pienempi teammates Flash. No niin, mulla on kyllä pakoreitti täällä. Paljonko mulla on isompi se toinen. Voisit tehdä läppää toisen. No, vois tehdä jonnekin tonne ulos kyllä. Se on vähän tämmönen hankala reikä päästä, jos kompataan ulos. Kato, niin, kato tätä. Ota uusi maito Invi ja Mä likin kohta hommaan Horse-armorit. Vaale me piiloon, mennäänkö me tonne? Turkki on kuitenkin kolastanut reaali. Joku 20 elytraa sieltä, mutta eipä ollu. Ja siihen, että me voitais tulla nyt vaan ulos. Niinku rehellisesti mä mietin, että Niin jos se on Näyttää kama. se armoreet, niin silloin se on kama. Otetaan se uudestaan. Mä olisin mun kamaa. tää on vituttu yleensä mulle. Voit sä tuoda poiskin jo. Sain muuhun, kun mä vaan silleen vammasti streifain ja löin sitä koko ajan. Nyt mä ei oo kyllä se kopposet. Oi, sain notsin. Sitten sä et yleensä kun tarinassa kerro sitä toka osaa. Se ei ois, mitä vittua. Se ei ois. Käytännön greffaamista. Vähän niinku toi Obsidian vitun träppääminen toisen basen sisään. Okei. Sama. Se ei juo. Eiköhän pesi mun hampaat. Notsi. Yes. Niin pitäisi saada, jos me saadaan ne elyrat, sit on helppo hankkia TP kuin meri. Mä ja Lohi siis craftattiin yhteensä 6 tasoa, josta 2 meni 4 elytran nostamiseen. Tämän jälkeen teimme yhteistyösopimuksen Cradlein tiimin kanssa, ja sitten he löysivät lupauksen Netherroofilta. Vähän jeesi jengi. Hyvä Mika. Onks näitä enemmän kuin meitä? Ei, meitä on yksi enemmän heti kun pohja on täällä. Joo, silloin joo. Ja lupupilla ihan noomisti. Miksi musta tuntuu, että mulla on koko ajan 2 viikkoa tähän? Tässä on niinku näitä... Joo, tässä on näitä. Ai vittu, Juuli massas mä... Onko se nyt uusi älkää puolella. Vanhoja. Se käytti se ulti huonosti. Lupu käytti se ulti tosi huonosti. Ei Alluki tulee. Ei mut meitä on sama verran. Lohi! Ota noobaus. Kiitos. Koska sit voi ja... Missä Lohi on? Mun luona. Tässä mä oon tiimi. Se on Lohi. Mä oon ihan sekasin, että kenellä meidän puolella. Tuumi on Hallowi. Hakka vanha, se on kysäs.
Dumi kun se polottaa. Mä oon tiimi Jumistus Veveis. Papu pahos vebeis! Papu on tosi pahos vebeis. Joo niin onkin. Se on taas... Vanha kuolee levy. Vanha menossa kuolee. Pitäkää vaan Doomi tässä vedessä. Joo. Koitan just. Ei, apu. Spörts hakkaa toi valtsu tosta. Spörts hakkaa valtsu pois siitä. Auta. Miten Papu ei kuollu? Pelastiin just nyt Joku vei... Dumi kulottaa vieläkin. Svörtsi! Saaks sä boostattu Svörtsi? Svörtsi boostaa! Boosta mu. Mä oon itse mikä sun ees! Mä oon sun... Mippa valvo. Kato sun vebeis! Noin! Joo. No helvetti ei mennyt mitään, mikä kulottaa. Aavi. Äkkistä aika Ei paljon. varmaan oo Dumilla paljon duraa. Joo, Eemillä ei ainakaan paljon duraa. Eemi on ihan Mä pidän hattava. Oi Veba! Oho! Sano jos mun pitää hiilassa mulle. Joo. Venä. Onko objekti tästä niin? Ai, jesi, Duko bro. Tobas tulee! Ei oo enää. Eemi kyllä. Juokseeks oikeesti? Dumilla. Joo, nois! Mitä? Nais hyvä. Hyvä satsu! Okei, Dumi target. Joo, nyt Pahos Pitää vebeis! Dumin kuolla, silloin se menissi. Nyt Dumi. Niin. Puista. Mulla on KP1 vielä. Me ollaan nyt joholta taas ihan niinku huomattavasti. Jolla. Venäkään mä käyn nopeuttaa tuon abilityn nopea tankille. Missä Jumpapana? Täällä. Valhe on toi no... Valhe on ei trimmiä. Satsu makraa valhe. Ei, mihin se meni? Joo. Toss. Jäs. Valhe on ei trimminen. Kusi dashi! Mä otan käpit pois offhandista niitä. Se vittu on pullottanut joko 5 kertaa jo. Niin joo. Jäädytin Mä ultaan taas. Dumilla ei mene hyvin. Nice. Ei! Nice, hyvä. Satsu ota kiinni! Joo, lohi pysy sä duunaan. Lähetään Windcharge sun Satsu. Lupaus tekee escape routeja tuo alatetarissa. Menkää blok. Joo. Nyt sä hokkaat siitä niinku roofin alta sillä Ei, emme... Mennä. Ei toi meni. Toi ei jäätynyt. Varmaan tänne. Menetään. Ottakaa Doomikin, ottakaa Doom vaan. 2070 ja 2900. Ai, te ootte täällä holeessa jossain. Hyvästä. Satsu, onks sä pulassa täällä? En oo. Mitä sä teet? Nyt se on pois vebeis. Et. Annes toteemi. Missä se on? Fucking valtsu on? Akka mä pleissaan vepeen vaan. Missä korreissa valtsuu? Oli hakkaa. Taas sitä. Varmaan korismassa. Sillä meni helmet. Nice! Vihdoinkin me voitettiin fight ja saatiin pari tasoa lisää. Sitten mun tiimi sai tapettua Vikyn, kun mä en ollut paikalla, ja me saatiin shieldi. Shieldi on siis koko servulla vain 2 kappaletta, ja niitä ei voi craftaa, joten se oli meille iso voitto. No, sitten yhtäkkiä adminit päättää helpottaa vitusti tasoresipeä, kun mä ja Lohi oltiin jo craftattu 6 tasoa vanhalla, joten mun piti mennä ostaa lisää sulkkeriselle lupaukselta. Oi, toss. Siis koettaaks harva skämmää lupausta? Ei vittu. Onks se harva nyt saa koettaa skämmää lupausta, laita live päälle nyt. Toss toi. Ja Lohi ei koske. Vasta mitä vittu. Fucking god. Niin vittu paskaksi. Mä vihaan sua. Venämältä tuplaklikki makaro. Droppaa mun läävä chicken. Eihän sitä saa, ei EC-täkään saa ottaa. Anna takas! Varastaminen kielletty. Inno väittää, että Lohi toisin. Miinus 2 taso, miinus 2 taso. Ja siitä 3 tasona negatiivi, okei. Ja siitä miinus 50 taso, tee lupa.
Minä sen... Eli takas. No, Ja vikapelia Jouni ja Mä otan Savius. mä otan nimen pois. Jaa, mä klippasin. Ja klip. Mikä? Mä en luottanut siihen, että siellä ei ois. Katsotaan, että jos on näet vaan piilolla vähän, niin se voi ikin löytää sun. Oh my days! Tää on kyllä grief. Tää on grief, jos ei hakkaa noit. Tää on grief, jos ei hakkaa noit. Viikko, niin saa blokkaa. Moikka. Moi. Okei, tohtuu vähän hiljemmalla, hattaraa ton verran ja noin, nyt se on täydellinen. Okei, swagi. Tää toinen sitä. Mä vaan ymmärrän, miksi tää lohi laittanut Blackstoneja tänne. No, laitamme tohonkin sit vaan, no emme kyllä tohon laita nimiä, mitä vittu. Sitten mä olin mainaamassa Redstone ja Elititunarin Basen lähellä, ja Lupauksen tiimi löysi mut. Mut en kyllä... Et se nyt ala epäröimään. Valhe on mun keivis! Valhe känkkää mua. Missä sä olet? Arvaa. Mä oon näitten Baseen alla. Mä ajattelin, oli täällä mainaamassa. Mä vetän harvaa ylös siellä. Jumpattiiks nyt harvaa? Harva on Elititunarin Baseen alla. Kordeis 3600 miinus 80. Lohi live. Kuppi. Onko se ottanut puheen? Ei mä ymmärrä, mulla on huono netti tästä vitun puhelusta. Oh my days. Harva trollaa. Mä oon 1000 blokkia harvassa ilta. Mä otan harva vähäks aikaa hiiliä. Noin. Voit hiilaa. Harva kordit. 3600 miinus 80 maan alla. 100 duraa heille. Kuka tuo maailman glowing? Kuka tuo jo? Mulla on glowingi. Ei, papukin on täällä alhaalla. Tulko nyt joku auttaa, please? Mä kuolen, ohi hiili. Ei mulla oo sua hiilisänä, niin kyllä ottaa. Tässä on kyllä niin paljon vekkiä. Millä on? Narkkula, mihin sen meni? Mä tein koloa harvalle tällä hetkellä. Valhe kujutkaa. Ei se hiilattiin. Harva tulee nyt tänne ylös, tää on ihan pitiso. Ei, tää on Harva tulee ylös. Täällä on joku sulle... auttaa mut ylös. Harva mikä käytti aapelille. Please joku. Mikä siinä on? Harva tuli silloin se Ei tästä pääse, kun toi Doom ja Valhe hakkaa. Mä en tiedä vetikö se Berserk. Veti. Joo. Lohi pääseksä nyt? Se helpottaa Rosa. Lohi pääs... Pullottaa sinne. Erää. Nyt mulla ei toimi tuplavää, what the fuck? Mä kun mätki sun kanssa täällä. Nyt mulla on tarpeeksi duraa. Mulla ei toimi tuplavää. Mä tuun sinne nälkään. Kuinka tätä valhe nyt? Tätä valhe. Kuinka valhe? Joo, kenketään valhe. Joo. Arvokaa joku käytti Berserkin. Valhe hio. Ei ollu lupaus. Oli duuni varmaan. Mulla ei sen takia toimi mun vitu. Miks mun kimpussa on koko ajan 2? Ei joukkue. Mis tutti? No näitä nyt... Hei munkin niin. Mä tuun kuolle ihan väkisin, kun nää vaan... Mikä menkää kukkui? Menkää pullottaa harvaa. Kuka Mikä teillä pullottaa on mulla 3 vehjettä? Tää suunin piirtein tää. Oh shit. Mulla ei vittu toimi tuplavää sen takia. Viikky tulee ja duuni. Harva, onko toi? Varo harva. Voi enää 200 duraa heille, mä tuun olla expapulloon, niin kaikki tarkoittaa mua. Miksi Hei tää! Varo. Harva, onko sulla notsia? Harva, onko sulla notsia? Ei. Vicky on lovi. Mut se ei Eemi ota KV. No silloin se... Eemi on... Eiks vaan saapeli? Kyllä nyt se ottaa KV. Mulla on 130 duraa heille nyt. Nyt on hyvä. Hakkaa niitä hetkestä. Mutta ne kaikki 3 veiköttää mua vieläkin. Pidetään targettina, nääkin mitään. Lupuko sä? Heittäkää harvaa! Mulla ei vielä mahdollista. Näin tutti. Varo. Varulle! Oi nyt oli levi. Vittu mä luulin, että siellä on masevi. Eemi on quick. Valhe on kuses. Yyvi on kyllä ihan jäissä.
Varo, sun oikein nappi. Eemi kuole. Ole sai hii. Ai Eemi kuolee. Arvaa mistä sä meet. Lohi, ei mit. Joo, veti berserkkeri. 120. Mä tiedän, Eemi onkin kuolee. Ois, Katolle. Noniin. Mulla on 130 bro. Ei milloin oikein Varo, sun saa. Te ulti. Miks mä saan slow? Mulla on resistance. Vedä tohon. Tuumi ihan kova. Miks on 2v1 joukkue? Oh shit. Auttakaa harvaa. Kyllä mä lukin kuolen. Ota tutiiviksi. En mä kuolen. Mun berserkattiin, sit mä vedin Loukku lähetään dashia, karkuun. mä ajoin. Tässä on harvaa peräs. Harvaa on... Ei oo, Vike on mun perässä, varmaan lupaa. Joo, Vike on lupaa sen mun perässä. Jätkö lowarmi harva? Vike on lupaa. Joo, mulla on Harva, oot sä hyvis? Sä oot harva on hyvis. Kai mä liippasin. Ei se liikaa. Taas me hävittiin fight ja meiltä kuuli sekä tuhti että okru. Ehkä joskus olisi vain parempi luovuttaa. Mutta ei. Me ei luovuteta.